Eli mä oon Lilli Haapala, olen kuvataiteilija ja ollaan nyt täällä Parkkerilla mun työhuoneella. Ja musta on tullut kuvataiteilija silleen, että mä oon ensin toiminut valokuvaajana ja mä oon tehnyt sitä työtä niin kuin toiminimellä yrittäjänä jonkun aikaa. Ja sitten sen jälkeen hain tuonne Turun taideakatemiaan sinne kuvataiteen ja valokuvataiteen puolelle. Ja siellä se jotenkin se sellainen, mitäs mä sen nyt sanoisin, siellä taideakatemiassa alkoi se semmoinen niin kuin kuvataiteilijuus jotenkin itsessä, että se löytyi se semmoinen oma ääni jollain tavalla. Ja se semmoinen niin kuin huomasi, että itsessä on se sellainen tarve niin kuin kuvalliseen ilmaisuun. Ja sitten se muuttui siitä vielä tällaiseen niin kuin tilalliseen ilmaisuun, että ehkä jotenkin tuntuu, että se on niin kuin se semmoinen oma tapa ilmaista asioita. Et mä en ole välttämättä ollut kauhean niin kuin verbaalisesti silleen lahjakas, mitä jotkut on ihan hirveän hyvin puhumaan, niin sitten itselle tuntuu ehkä tämä niin kuin sellaiset luontevammalta. Ja sitten mä oon ehkä ollut kans aina silleen vähän niin kuin pohdiskeleva tyyppi. Että on ollut sellaisia niin kuin ajatuksia jotenkin paljon, mitä ei ole ehkä osannut just niin kuin tuoda esiin sanoin, niin sitten ne on, sitten on löytynyt niin kuin tämä kuvataide jotenkin siihen, että se niin kuin tie tai polku löytyy jotenkin pikkuhiljaa kokeilemalla. Sellaiset pääaiheet, mitkä mun taiteessa on ja mikä mua kiinnostaa, niin se ydin on ehkä semmoisessa, että ihminen on suhteessa maahan ja luontoon. Luontosana on tosi hankala käsite, koska me kaikki ollaan luontoa. Jotenkin se, että miten me ollaan eletty meidän ympäristössä ja miten me ollaan niin kuin kunnioitettu muita lajeja ja kunnioitetaan tulevaisuudessa vai kunnioitetaanko ja miten me ollaan niin kuin yhteydessä kaiken muun kanssa. Joo, blues syntyi oikeastaan näistä niin kuin ilmastoahdistuksen tuntemuksista, mitä nyt on paljon nyt tällä hetkellä esillä. Ja sellaisesta niin kuin tunnelmasta, minkä se niin kuin aiheuttaa. Et mulla on ollut paljon teemana utopia. Ja tai se on ollut pitkään pari vuotta mun tekemisessä semmoinen ydin ajatus. Sitten kun lähti miettimään sitä utopiaa itse, että mikä se mun utopia voisi olla, niin huomasin, että se on tosi hankalaa ajatella ja unelmoida tulevaisuudesta, että mikä se olisi se niin kuin semmoinen ihanne. Ja mä huomasin, että mä oon aika sellainen realistinen haaveilija, että mä, niin kuin, se tulee se realisti, tulee se realismi koko ajan niin kuin siihen mukaan, että mitkä ne niin kuin vaihtoehdot edes on, että jos miettii eri suuntia, mihin me voidaan niin kuin olla menossa. Se on sellaista niin kuin dystopian ja utopian niin kuin ristivetoa koko ajan. Et siinä niin kuin unelmassa on mukana jo se dystopia, mikä on jotenkin, en mä tiedä, tässä ajassa on jotain sellaista tosi omituista, mitä mä ehkä halusin tuohon teokseenkin saada mukaan, se semmoisen niin kuin tunteen siitä katoavuudesta ja sellaisesta, että me niin kuin voidaan oikeasti menettää tämä kaikki. Ja maapallo on kaikki, mitä meillä on. Blues-teos, se alkoi, tai mä sain tämän idean varmaan viime kesänä. Mä olin tuossa saaristossa residenssissä. Ja siellä tuli jotenkin se iski päähän, että blues, totta kai niin kuin valtameret ja meret ja sitten se niin kuin blues-ajatus, tai siis toi niin kuin tunnelma. Miten englanniksi sanotaan I feel so blue ja sitten blues-musiikki, mistä se on saanut alkunsa, niin jotenkin semmoinen niin kuin vapautuminen myös siitä niin kuin tunteesta. Et se jotenkin syntyi tuon niin kuin tollaisen käsitteen kautta tämä koko ajatus. Ja sitten mulla oli nämä elementit, mitä mä halusin käyttää, että oli tällainen vesiastia, missä on vettä. Ja sitten mä halusin, että siihen tippuu pisara. Ja se kuva tavallaan niin kun
häviää, kun siihen on projisoitu videokuva siihen veden pintaan, niin mitä se, miten se pisara rikkoo sen tai synnyttää uusia kuvioita. Tuollaisista elementeistä se lähti se itse ajatus. Ja mietin, tuossa siinä bluesissa on niinku ehkä sellaisia tärkeimpiä tasoja. On ehkä just semmoinen, tai itse asiassa joo, mitä mä kuulin, mitä niinku kaverit kun kävi katsoa tuon, niin mitä kaikkea sieltä nousi esille. Eli siinä oli, sitä kuvailtiin sellaisena niin kuin aikakapselina, vähän kuin, että miten ihminen näkee itsensä jostain toisesta ajasta. Ja se tila muodostuu jotenkin sellaiseksi niin kuin tietynlaiseksi kapseliksi tai alukseksi tai joskus sen kaltaiseksi. Siitä mainittiin myös tällainen, että siinä on sellaista taikaa myös mukana, että kun siinä on sellaista tekniikkaa mukana, mitä ei heti ehkä tajua, miten se kaikki tapahtuu, niin siinä oli semmoinen taian tuntu myös mukana.